Pienhiukkaset eli aerosolit ilmakehässä. Oletko huomannut, että nuotion savu kutittaa kurkkua? Ja miten autoteiden varsilla valkoinen lumi tummuu nokipäästöistä? Savu ja muut ilmansaasteet sisältävät pienhiukkasia, jotka vaikuttavat ihmisten terveyteen ja maapallon lämpötiloihin. Pienhiukkasiin liittyviä ilmiöitä on vasta äskettäin alettu paremmin ymmärtää. Mitä nämä pienhiukkaset siis ovat? Pienhiukkaset ovat ilmakehässä leijuvia kiinteitä tai nestemäisiä hiukkasia, joiden halkaisija on enintään muutaman mikrometrin. Niitä on syntynyt luonnossa kautta aikojen, esimerkiksi kun tuuli irrottaa maasta tomua, kasvit levittävät siitepölyä tai tulivuori syöksee tuhkaa. Myös metsien puiden erittämistä kaasuista, esimerkiksi isopreenistä, syntyy ilmakehässä pienhiukkasia. Valtamerten päällä pienhiukkasia syntyy planktonin tuottamasta dimetyylisulfidista. Tämän lisäksi ihmiskunta tupruttaa ilmakehään erilaisia pienhiukkasia, joita syntyy muun muassa polttoprosesseista, rakentamisesta, asfalttipölystä ja autoilun rengaskumista. Kaikkein pienimmät pienhiukkaset syntyvät ilmakehän päässeistä kaasuista. Esimerkiksi autojen pakokaasujen rikki- ja typpioksideista syntyy pienhiukkasia. Pienhiukkaset vaikuttavat sekä maapallon ilmastoon että ihmisten terveyteen. Tarkastellaanpa ensiksi ilmastovaikutusta. Pienhiukkaset sekä lämmittävät että viilentävät ilmastoa. Lämmittävä vaikutus syntyy siitä, kun tummat pienhiukkaset imevät itsensä lämpöenergiaa. Esimerkiksi nokihiukkaset ilmassa tai lumen päällä imevät lämpösäteilyä, aiheuttaen ilman lämpenemistä tai lumen ja jään sulamista. Pienhiukkaset myös viilentävät ilmastoa, koska ne heijastavat auringonvaloa takaisin avaruuteen. Lisäksi ne muodostavat pilviä, jotka varjostavat maapalloa ja heijastavat auringon säteilyä takaisin avaruuteen. Miten pienhiukkaset siis synnyttävät pilviä? Pilvien muodostumiseen tarvitaan aina tiivistymisydin, ja pienhiukkaset ovat tällaisia tiivistymisytimiä. Vesihöyry tiivistyy tiivistymisytimen ympärille kosteissa olosuhteissa ja syntyy pilvipisara. Pilvipisarasta voi kasvaessaan tulla sadepisara, joka putoaa sateena maahan. Entä kuinka pienhiukkaset vaikuttavat terveyteen? Pienimmät nanokoon pienhiukkaset aiheuttavat eniten terveysongelmia. Ne pääsevät kulkeutumaan keuhkoista verenkiertoon ja sitä kautta elimiin, joissa ne aiheuttavat laajakirjoisesti haittaa, esimerkiksi sydän- ja hengityssairauksia. Näitä nanokokoisia pienhiukkasia on esimerkiksi tupakansavussa ja muissa palamisessa syntyvissä hiukkasissa tai savussa. Pienhiukkasia voidaan kerätä talteen erilaisilla suodattimilla tai muilla keräimillä. Nämä ovat käytännöllisiä etenkin savupiipuissa. Suodatusteknologiasta ei kuitenkaan ole hyötyä, kun on kyse maanmuokkauksesta tai metsäpaloista eli tilanteista, joissa pienhiukkasia pöllähtää ilmaan suoraan. Kiinteät tai nestemäiset pienhiukkaset eivät jakaudu ilmakehän kaasujen joukkoon tasaisesti, joten ne voivat aiheuttaa alueellisia ongelmia. Etenkin miljoonakaupunkeja voi varjostaa saasteinen savusumu, jossa on monenlaisia pienhiukkasia, kuten muun muassa pieniä mustia hiilihiukkasia. Pienhiukkaset voivat kuitenkin kulkeutua ilmakehässä myös tuhansia kilometrejä ennen kuin ne päätyvät keuhkoihin. Euroopassa pienhiukkaspäästöjä suitsivat kehittyvä teknologia ja poliittiset säädökset. Siksi haitoista kertovat luvut ovat kehittyvissä maissa merkittävästi Eurooppaa suurempia. Tästä huolimatta ulkoilman pienhiukkasten on arvioitu aiheuttavan Euroopassa noin 400 000 ennenaikaista kuolemantapausta. Vastaavasti terveydellisistä haitoista aiheutuneet taloudelliset menetykset ovat Euroopassa vuosittain useita satoja miljardeja euroja. Mitä minä siis voin tehdä, jotta en tuota ilmaan turhia pienhiukkasia? 1. Keksikää yhdessä kavereiden kanssa arkisia tapoja vaikuttaa. Voitte esimerkiksi yksityisautoilun sijaan valita muita tapoja liikkua. 2. Selvittäkää, miten pilvi syntyy ja miten erilaiset tiivistymisytimet vaikuttavat pilvien syntyyn. Voitte etsiä tietoa, millaiset pienhiukkaset toimivat erityisen hyvin pilvien tiivistymisytiminä tai jääkiteiden jäätymisytiminä. Suomalaiset tutkijat ovat maailman huipulla siinä, kuinka pienhiukkasia muodostuu metsässä kasvien vapauttamista kaasuista, joten sekin aihe voisi olla kiinnostava tutkimuskohde. 3. Pohtikaa eri alueiden välisiä eroja. Tutkikaa karttakuvista, paljonko pienhiukkasia on ilmassa Antarktiksella, erämaassa kaukana ihmisasutuksesta, keskikokoisessa kaupungissa ja saastuneessa suurkaupungissa. Yhdessä voimme tehdä maailmasta paremman paikan.